Niin. Näin me muutetaan hotellilta ensimmäiseen omaan asuntoon. Näin me ollaan menty jo 4 päivää, ollaan kuljetettu aina yksi kassi kerrallaan. Semmonen vähän yli kilometri, kun meillä ei ole autoa eikä varaa taksi. Mikäs siinä? Hyvin on mennyt. Tuolla se on kaukonessa. Sinne men. Todennäköisesti siirrytään kyllä olkkariin, kun täällä jäätyy täällä huoneessa. Mutta vähän niinku tänne. Ja tossa on tuo meidän paperinen ulko-ovi, mikä niinku on oikeesti ihan paperi. Ja joo, siinä on tommonen. Täällä on tää kuuluisa amme, mitä näin tykkään hirveästi harrastaa näin runtalaiset. Testasin eilen, tuli mukavasti kylmää vettä, juu. Täällä on nyt sitten se olkkari kautta keittiö. Vähän on vaiheessa, mutta tässä on se keittiö. Täällähän tää pyykinpesukone on keittiössä. Se on semmoinen. Sitten täällä on tää meidän makuuhuoneviritelmä. Eli tosiaan on vaan 220 sänkyä, niin sulvattiin ne nyt tolleen vierekkäin. Katsotaan, selitelläänkö sitten jotain muuta. Täällä on sitten tää toinen kylppäri, niin kuin näkyy, että pyyhkeille on löytynyt paikka tuosta. Tää on sitten tämmönen, mitä lämmittää tätä kylppäriä, jos haluaa. Täällä on siis tämmönen suihkukoppi, mikä on vähän hajalla paikoin. Tää on vähän... Siinäpä se nyt sitten oli. Joo. Tuoksua tullut. Kuulunut jo viikon ajan, eikä tälle kukaan tee mitään. Tosi nautinnollisen kuulunut. Makkariikkuna on tossa. Tää mun ruoan mieltä. Kyllä on.
Tää on lämmin.